No aivan loistavaa, että on joku taho, joka järjestää paikallisille seuroille tämmöisiä niin sanottuja näytön mahdollisuuksia ja sitten nämä olosuhteet vielä niin kuin siihen kaupan päälle, niin sehän on ihan loistavaa. Ja ennen kaikkea mikä siinä on, niin varsinkin niin kuin Mikkelissä ja tietysti niin kuin ihan missä tahansa kaupungissa, isossa tai pienessä, niin on kiva tuoda niin kuin ne lajit ja ne lapset lähelle muita kaupunkilaisia. Niin tämä mahdollistaa kyllä sen tosi hienosti. Ja minkä takia mä tänne on tullut, niin mä itse valmennan IHK:ssa Itä-Hakkilan Kilvassa Vantaalla 01 syntyneitä tyttöjä ja sitten ollaan paljon pelattu PUta vastaan ja siitä tutustuttu sitten valmentajien ja joukkueenjohtajien kanssa ja tää on vähän semmoista niin kuin yhteistyötä niin sanotusti. Toimin yrityksessä, joka tekee tapahtumia pääsääntöisesti jalkapallon ympärillä ja autan palloliittoa, sen takia mulla on nämä tyttö ja poika eli Suomen Cupin mestaruuspystyt naisten ja miesten pystyt mukana eli on promoomassa täällä myös Suomen Cupin finaali, joka pelataan 29.9. Helsingissä ja naisten heti seuraavana päivänä, niin sitä täällä näin ja kaikkea mahdollista jalkapallossa. Torisport on tapahtumana erittäin hyvä idea ja tuo näkyvyyttä mikkeläiselle urheilulle ja erityisesti meidän tapauksessa tyttöjalkapallolla, mikä on suuressa suosiossa Mikkelissä, niin oli itsestäänselvyys, että tullaan esittelemään julkiselle paikalle lajia. Meillä oli nyt tässä tänä iltapäivänä 01 syntyneet ja 05 syntyneet tytöt, eli vähän vajaa 30 tyttöä. 200 tytöstä oli osallisena tähän 2 valmentajan voimin. Tehtiin harjoitteita ja pelataan sitten pienpeliä tuossa. Sellainen oli meidän iltapäivän aktiviteetti ja sitten yleisö otetaan mukaan tässä lopuksi, että saadaan tutkalla, että kuka potkaisee päivän kovimman tuloksen ja saa sitten palkinnoksi pienen PU-tuotepalkinnon. Me haluttiin tuoda vähän keilailua esille täällä Mikkelissäkin, koska se on kuitenkin semmoinen aika suosittu laji nykyisin, nouseva laji takaisin. Että ihmiset hirveästi haluaa sitä hohtokeilussa harrastaa ja vapaa-aikana ja se on niin rento laji, että tuodaan sitä tänne torille, niin näkee ihmiset, mitä se on. Me rakennettiin tuommoinen puolikas keilarata tuohon torille ja laitettiin siihen ihan oikeat olosuhteet niin kuin oikeassakin keilahallissa, mutta se on vaan puolet lyhyempi, mutta saman levyinen kuin oikeat. Ja ihan oikeat keilapallot ja ensimmäistä kertaa Mikkelissä pääsee torille oikeasti ulkoilmaa keilaamaan.